Mä tätäkin on jo tänään pelattu. Mä oon ainakin aika moneen kertaan. No, jos menis tonne kaupunkiin. No, mä menen alle. Joo. Amerikka, Englanti ainoastaan. Venäjä on meidän puolella. Joo, huomasin sama. Oi, tää on vielä tämmönen miniottelusi. Ei kukaan muutu tänne alenne. Ei vissi. Mitä helvettiä. En tiedä. Seillekään näkään kerkeen millään helvetilläkään, kun toi yksi kerkäs painaa sinne jo. Hoho. Tää tuli nyt tänne C:lle kaikki. Joo. Ai perkule, ja täällä on joku. Onks siellä kaikki vihollisetkin? Oo. Tai en mä tiedä, onko kaikki, mutta... Kaikki on siis tosi hyvä. Joo, noin sai ton chieftainin ainakin tosta. Se oli hyvä. Thank you.
Oho. Moi. Näetkö sä siellä ketä? Ei. Määrä. Onko ne kaikki viholliset kiertänyt tuota B kautta? Niin, siellä näyttää sinne vilkuttaa ainakin tuonne kalliolle jotain merkkiä. No siellä näyttäis oleva, joku sieltä ampuu mut. Heti kun vähän kurkisti. Joo. Siellä niitä istuu rivissä siellä. Shift tai Mark kolmosen sain sieltä heti. Se on hyvä. Mun edessäni on yksi vaunu. Okei. Okay. Mä oon vaan niin hirveen kaukana, en mä tiedä näkeeks täältä. Tää on tämmöstä tämmönen PMP vittu. Tää tappaa mut. Tää on uskomatonta. En mä näe sitä siitä. Se on uskomatonta, vaan mun dartilla kyljestä läpitteni. Se vaan ei mitään. Se toppaa siihen, sit se kääntää Lego ja tappaa mut tuo. Taisin täällä torilla liikenteessä. Ei mikä. Joku ampui mua. Enkä tiedä mistä taas. Ja sitten koska tässä ei luonnollisestikaan pysty olemaan sitä sammutinta, niin... Niin, tää on sitten varmaan tässä. Kylke jostain. T92. No nyt oli tosi kaukana. Siis sieltä C-tosta. Se kiertää B-ltä tonne niinku kimppuun. Tänne mitkä vaan on menossa. Joo, just sieltä. Vielä kun tietäis missä päin siellä. Se oli siellä jossain ihan keskellä peltoa vaan. En mä osaa tarkemmin sanoa. Siis se oli jossain tosi tosi kaukana.
kyllä sen periaatteessa pitäisi niinku näkyä väkisin jotain. Niin, luulis. Jaa, nyt ne vie sitä aata sitten. Näin tietty. Se on se warrior, mikä mut tappoi, niin se on siellä alla. Niin se, joo. Voi persus, täällä on kaksi täällä rannassa. Aha. Missä on se toinen? Ne oli aika samoilla alueilla no. Siinä. Toinen oli ihan rannassa ja toinen on nyt tossa just mihin tuli merkki. Kyllä. Nyt se toinen näkyy siellä rannassa. Kritikaali. Hyvä. Vihane toi. Jaa se. BMP. Oho, sähän aloit siellä. Kahta vajaa.
4 sait. Joo. M26A1 sai grindattua. No niin, se on hyvä. Mitähän siellä mulla on tilanne? Just pelat. Tää tulee ihan taukoamatta, nää tulee peräkkäin nää kentät. Samoja kenttiä niin. Koko ajan. Kai, käydään se A hakemassa, vai haluatko sinne B-tä hakea? Niin ihan sama. Jompi kumpi. Kokeillaan sitä. Mä ainakin kokeilen sitä A-ta. Joo, mä tuun sinne sitten kans. Amerikka, Venäjä, Englanti, Ranska. No eli kaikki herkut tarjolla. Tää on kyllä vähän saman toistoa, tiedäkö? On. Ja siis kun tää hiittiä pitää jauhaa koko ajan. Niin on sitä ärsyttää. Se on jauha niinku saman toistoa. Ja sitten kartat on tullut samoja. Niinpä. Joo, ja siis se olisi kivampi, kun tätä voisi ajaa välillä jollain logustilla tai ihan millä tahansa, että... Sä oot siellä. No, mutta täältä tulee vihollisia. Siitä sun edessä... Totta kai tulee. Tossahan semmonen nyt olisi. Mitään ampua sinne. Helikopteri. Aha. Mä kellään. Ei. Mä oon tosti ton sidamin, ei katsa oikein muutakaan auta. Mun kamper oli paskana. Missä vitun välissä? En. Tapetaan tää varmaan kohta. Ai me hävittiin se aaki sieltä sitten saman tien. Tulisin myös hemmetin kopteeri sieltä alas. Yritäs nyt kulkee sitten sidamin, tässä olisi vähän kiire. Onks siellä uusi kohteeri? Joo. Saiks sä sen? Sain, mutta objekti pisti mun palaset. Mistä se ampui sut?
Mä kerron kohta. Se ampui sieltä niitten alueelta pitkältä sieltä. Nyt se etenee tuolla niinku kartan pohjoisreunaa. Ehkä jossain niinku P5 yläreuna. Okei. P4 yläreuna jossain siinä. Mikäs sä nyt? P5? P4 varmaan nyt jo. Ihan sen yläreuna. Eli siellä sivulla? Joo. Sitten lähtee tuonne P-tä kohti. No sitä mäkin tässä niinku mietin seuraavana, että se olisi kokeillaan. Tässä nyt voi taas tapahtua ihan mitä vaan. Ei sitä viedään nyt meille. Mä en tiedä, kerätäänkö mä sinne. Ei varma. Tää on niin piru hidas tää vehe. Väärä nappi. Melkein paljastin itteni. No. Tais nyt tänä. Ei. Näkyykö siellä jotain? Näkyy tuo vastarannalla joku menee, mutta en mä pysty se tekemään mitään. Se menee niin tuo piilossa. Sä ilmeisesti pystyt. Joo. Mä näin se.
Heitä on taas tänne, kaikki näkee jotain paitsi mä. Josta asian yhdestäkin. Ai yhdestä on vaja. En mä kerkiä tonne. Et niin. Joo, ei mitenkään. Se on ihan siinä. Nyt loppu. Harjun toisella puolella. Tietysti. So close. No niin. So close. Niin oli. No, yksi vielä. No. Tästä ainakin saa capture pointin yhden. No, toivottavasti. Alhaalta P:lle. Joo. Sekunnikki menee niin tuntuu pitkältä ajalta. Niin, no, mutta mä en nyt pääse taas mihinkään. Kyllä tällä nyt voi kerätä. Niin sitten tämän jälkeen. Mä ajattelin lähteä tästä. En kymppilinjaa, mutta menen tähän sivuun ja tuohon raitiovaunujen väliin ja... Joo, mä sain epäsuora. Oho. Kyllä objektilla kovat epäsuorat. Oh. Uff, taas. Se objekti ihan siihen sait. Sen PMP sai.
helikopteri, ai se on oma. Mä painoin liipasinta saatana. T-62. Ei vissiin vaikuttanut asiaan. Ei. Painoin vielä ennen sitä. Mä vielä kerkisin, joo, kun mun tykki sanoi, että buh! Sitten mä räjähdin ja sille ei tapahtunut mitään. No täällä nyt olisi tämmönen korvike sille. Tulee 10 linjaa, meinaan ihan helvetisti väkeä. Niinkö? Joo. No sitten täytyis varmaan mennä vahtii sitä B-täkin kohta. Niin täytyy. Joku vie A-täsiä vai saattais sinne takaisin? Joo, saatiin tää takaisin. Mutta mä tiedän sitten auttaako sitä kuin pitkään. Meinaatko on toi nyt saada ton C? Sain sen ohittaa. Ois se voinut sen D-käpätä, niin se olisi aiheuttanut viholliselle vähän harmia. Niinpä. Sillä oli varmaan joku syy siihen, miksi se ajoi ohi. Nyt se menee ajaa siihen. Ei, no, ei ollut vieläkään. Taaskin meni ohitte sillä tammillaan siitä. Mennään me sitten. Sais kyllä vähän nopeasti sitten kapturoida. Sieltä ammuskellaan jostain ja... Mä ammuin sen. Aha. Ätsuun, mä tapoin sen tuohon nurkkaan. Joo. Ja A-ta viedään. Jes, toi pommitti osumat. Joo, 2 PMP:tä, mutta siellä näytti olevan enemmänkin noita merkkejä. Joo, oli tomma. Hyvä. Nykkääppää meillä, tuu tänne vaan. Joo. Sieltä alhaalta meidän spawnin suunnasta tulee väkeä. Niin tulee joo. C-tä käpätään. Oho. No mä menen seuraavaksi sinne. Hyvä.
janoo. Se oli 6 täysin. Joo, nyt on vittu kauhea rani päällä. Hyvä. Taas aata viedään. Aata. Kerran nyt jäis tänne kattoo, mitä tälle C:lle tapahtui. Mikähän sen kävi purkaamassa täällä? Varmaan tää, mikä se täällä jossain vie tätä. Aata, kun mä en sitä näe, missä se on. Mä yritän kattoo. Jossain se on. Ei, täällä oli objekti kärkkymässä täällä. No. Nyt tappo T10, mut. T10 tuli A:lle. Ja mitä sä sanoit, objekti B:llä? Juu. Ei kun C:llä. C:llä. Oli tulossa sinne C:lle. No me otetaan B ekana ja otetaan sitten se objekti. Joo. Sitten jos pistä se sidami sinne syötis. Ei, siellä on leopardi, jos ei. Ei. Haetaan se B pois. Mennäänkö tuolta suoraan vai C:lle vai? Kymppilinjaa. Se tulee sieltä. Okay. Mä veikkaan. Joo, voima, jos joku meistä kuolee, niin mä varmaan sain äskeisellä offilla niin ton S. Varmaan saikin avuheen. Käänny sää vaan tästä. Älä, se on siellä ylhäällä objekti. Älä. No, en mä näe sitä. Se on tässä yläkulmassa. Siellä sen kirkon juuressa. Ison kirkon juuressa. Siinä on niin hämäävä paikka, se näkee sut sieltä. Jos pysyt piilossa, niin mä tuun lentokoneella näyttää sen. Joo. Ja mä yritän näyttää sen. Hetki. Joo. Se on tossa kohtaa. Ja se on ihan kiinni siellä niinku mun tulosuunnasta. Se on ihan niinku sinne sun, kun sä katot eteenpäin, niin oikealle puolelle kiinni sitä seinää. Siinä on semmonen kurakasa, semmonen missä on tavaraa ihan helvetistä. Ja se on siellä päällä. Okei. Mutta mä otan tähän kunnon kulman, niin mä tuun. Mulla on nyt leopardi täällä kaverina, katsotaan mitä se tekee. No niin, nyt mä tuun täältä kulmalla. Näkyy, ajetaan, että tulee ilmatorjuntaa jos sit. Näetkö sä, mistä mä tuun? Näe. Näikkö Berg? No, näin. Se on sen kasan päällä. Joo, rikosetti tuli. Just. Ei tää nyt oo tosissaan. Ei vittu, sut tästä objektista. Ja toinen rikosetti. Hiitti antaa rikosettia siitä. Se on kova vehi. Oh. Hajoo. Sit se on se... Pelkkä hitti. Nyt se pakitti sieltä muualle. Sitten toi alue on ihan täynnä ilmatorjuntaa. Mm. Joo.
Lombardi ampu sitä. Nyt se kuoli. No niin, nyt se kuoli. Tää on toinen objekti. Se on ton puiston pohjoispäässä siinä ihan sen vieressä. Okei, eli se tulee tänne ihan nyt näkyy, joku laittoi merkin. Se on just siinä välikössä. Nyt se peruuttaa pois, ammut sen siihen suoraan. Joo. Noni. Onko se dead? Ei varmaan. Se on siinä sitten vielä. Niin on. Nyt se näkyy kartallakin. Joo. No nyt se on dyyd. Sit siellä on niitä ilmatorjuntoja tuolla. Ei kerkee enää. Hyvä. Kauhee matsi. Joo. Tää meni vähän tiukus. Oho. 104 000. Se oli hyvin. No oli. Neljä zone capsureä. Sun on 6 zone capsureä. No niin. 3 assistia, no, sulla on mulla 1-7 tappua. 7. Se on kyllä hirveät määrät. Katsotaan, mitä se sanoo achievementsista. Kaksi voittoa tarvis enää, tai sitten 3 capture pointtia, 12 assistia.